sitten, mitä tää Stampede kulkee vakiona. Työkaluna Skyhansen GPS-palikka tätä varten. Tämä kiinnittää se jotenkin viksusti tuohon koppaan. Eikö se siinä sen verran pysy, että saa parit kiinnitykset otettua. Kokeillaan. Kiepsi on. Kokeillaan, saataisko yhtään enempää. Nollataan. Ja 412 S-nä vakiosähköllä. Täytyy tällä jotakin keksiä. Vaihdetaan sinne hoppivingiä tilalle sitten. Ja tosiaan vakio 2S harjaton Stampede. Testissä oli tämmönen 50C2S akku. Eli kyllä se vähän lisää tehoa tarvii. Puretaanpa sieltä sitten noin vakiosähköt pois. No pariksi otetaan tommonen max 10. Olisikos meillä kompoja täällä? Katsotaan. Siitä löytyy 4100. Se on varmaan ihan sopiva. Akkulatureita ei tarvita, niitä löytyy. Pistetään tommonen. Tuommoinen tilaukseen. Jahas, päivitetäänpä sitten Stampedeen ne sähköt. Posti toi tämmöisen Edsonin hienon mustan laatikon ja sille ohjelmointikortti. Katsotaan, miten nämä pelittää. Tänne vielä kerennyt kurkotakkaan, että minkälainen paketti tämä mahtaa olla. Sitten tuli nopari ja moottori. Aloitetaan vaikka tuosta moottorista sitten. Luontevasti se on ensimmäinen, mikä pitää asentaa paikalleen. Hienon näköinen. Sensorikin on tämmönen huemallinen. Sinne löytää paikkansa. Jes. Katsotaan sitten taas ensin vähän semmoista kohtaa, mitenkä se sinne haluttaisiin. Varmaan tänne jotenkin tälleen sivulle päin voisi lähteä noin. Jaa, niin on. Olisiko näin? Näin sä saat siihen tyylikkäästi. Tai joku tämmönen kulma siihen suunnilleen. Eli tarvitaan vaikka noin. Noin. Ja niin, on taas toi koppa tuota kameraa. Pienen näköinen tää vakiopinioni, tää joku 10 hampainen, mutta kokeillaan sillä nyt ensin. Muistaakseni tää isompi.
Tuolta ihan kätevä toi palikka tuolla välissä moottorilevyssä, kun tulee toi hammaskosketus justiin oikein. Ei tarvi pelätä, että menee rattaat huonot sen takia, että on väärä välissä. Sitä ei voi väärin laittaa. Laittaa vaan silleen niin kuin se alkujaankin. Hyvä tulee. Noin. Moottori oli siellä. Sitten. Max 10. 6G2 säädin. Katsotaan, minkälainen peli se on. No. Ukkonen jyrisee pihalle. Näissä on ollut enää niitä asennuslevyjä mukana. Tarve. Jee. Olis täälläkin. Moottorissa ei tarve. No. Kyllä yksi arkki liittyy. Pien pettymys. Mä ajattelin, että tässä olisi se mukana se asennuslevy, niin kuin vanhassa Max 10:ssäkin oli. Onks kaikille tuolta löytyy muuta vanhaa varastoa? No eipä löytyy. Sitten pitää keksiä jotain muuta. Miten tähän saa tähän kennoon kiinnitettyä tukevasti tuon säännön. Hyvä, että olet saanut tuohon ruuvattua suoraan, mutta tämä menee vähän patentin puolen päälle. Katsotaan, mietitään.